jumalat sotien ovat puolellamme. Yltämme Tuonne hajoon, niin tuonne jatkaa. Ja kyllä se vetää 4K, 3D, fucking full HD. Hän ottaa heijastin lapun teitä irti, joka toimii sitten arpalippuna hienojen palkintojen arvontaa. Ja veteen on piilotettu erivärisiä kiviä. Joo, täällä on kultaisia kiviä, 4 kappaletta. Ei tarvitse lähteä merta enemmän kalaan, että ottaa sitten vasemman linjan, keskilinjan tai oikean linjan, niin joka suunnassa jotain kultaista löytyy. Toisiksi parhaat pisteet saadaan sinisistä kivistä ja kolmannet parhaat punaisista kivistä. Ja suurin osa kivistä lymyilee, että tutkikaa. Yösukeltaminen ja talvisukeltaminen on sukelluksista, voisi sanoa sukellusten aatelia. Ensinnäkin tärkeää on, että varustus on sellainen, että sopii talviolosuhteisiin. Lämmin puku, kuiva puku on paras vaihtoehto. Varusteet sellaisia, että sopii kylmiin veteen, ei ala puhaltamaan. Yöllä valot ovat erittäin tärkeät. Ja hyvällä sukeltajalla on hyvä valo ja aina varavalo, mielellään 2 varavaloa mukana. Torstaina, joulukuun 3. päivä, kello 20.09, yritimme uutta yösukelluksen maailmanennätystä. Viime vuonna saimme Hilloisten kaivokselle mukaan 89 sukeltajaa ja olimme maailman suurin DiversNight-tapahtuma. Tänä vuonna saimme paikalle 118 sukeltajaa. Yösukelluksia järjestettiin samanaikaisesti yli 200 kohteessa kaikissa Pohjoismaissa ja muun muassa Estissä, Egyptissä, Belgiassa, Ranskassa, Espanjassa, Indonesiassa, Intiassa, Australiassa, USA:ssa, Italiassa, Saksassa, Skotlannissa sekä Taimaassa. Hilloisten pääorganisaattorina toimi tänäkin vuonna turkulainen sukelluskeskus Van Dive. Sukelluspaikka oli valaistu aiheeseen sopivasti ja sukelluksen jälkeen järjestettiin after dive-tapahtumia ja kilpailuja. Kello 20.09 paikallista aikaa tuli lähes 3000 sukeltajaa osallistumaan maailmanlaajuisesti yhteiseen yösukellustapahtumaan. DiversNight-tapahtuman tarkoituksena on lisätä laitesukelluksen tunnettavuutta, yhdistää lajin harrastajia eri puolilla maailmaa ja osoittaa, kuinka jännittävä ja mielenkiintoinen laji sukellus on vuoden ja vuorokauden ajasta riippumatta. DiversNight järjestettiin ensimmäisen kerran kansallisena tapahtumana vuonna 2005 Norjassa, jolloin 351 sukeltajaa otti osaa tapahtumaan. Vuonna 2006 mukaan tuli sukeltajia myös Ruotsista ja Tanskasta. Tällöin 898 sukeltajaa 93. Paikallistapahtumassa oli mukana. Vuonna 2007 uusina osallistujamaina mukaan tulivat Islanti, Suomi, Viro sekä Färsaaret ja huippuvuotet. Osallistujia oli nyt jo 1895, kaikkiaan 138 paikallista tapahtumasta. Vuonna 2008 tehtiin taas uusi maailmanennätys, 2183 sukeltajan voitto. Uusina maina mukaan tulee Belgia, Egypti, Espanja, Indonesia ja Ranska. Tapahtuma on edellisinä vuosina herättänyt suurta huomiota niin valtakunnallisissa kuin paikallismedioissakin.
Toivomme tietysti, että tapahtumamme huomataan merio. Mun nimeni on Kimmo Suupohja. Joulukuun 3. päivä. Hilloinen Taivassalo, Suomi. 118 sukeltaja oli just hetki sitten veden alla yhtä aikaa yösukelluksella. Tämä on DiversNight 2009. Todennäköisesti maailman suurin tapahtuma. Ja myös todennäköisesti Guinnessin ennätyskirjaan rekisteröityvä tapahtuma. Tämä järjesti Fun Dive, turkulainen sukelluskeskus.